Vastus on sähkötupakan osa, joka pitää vaihtaa säännöllisin väliajoin. Tiedät, että vastus pitää vaihtaa, kun höyryn tuotanto on vähentynyt huomattavasti. Aloita vastuksen vaihtaminen kääntämällä imukepuoli alaspäin. Ruuvaa säiliö irti. Pyyhi mahdolliset nesteet, jotka on jäänyt tähän vastukseen paperiin. Ruuvaa vastus irti. Ja ruuvaa uusi vastus tilalle. Tämän jälkeen voit kiinnittää höyrystimen eli säiliön uudelleen paikalleen. Ja näin.